Suomessa maksuttomassa puhelinpalvelussa kasvatusalan ammattilainen vastaa kysymyksiin muun muassa seksuaalisuudesta, ihmissuhteista ja arjen haasteista. Ja Aamulehden mukaan viestintäministeri Suvi Lindén ajaa internet-äänestystä Suomen vaaleihin. Hänen mukaansa nettiäänestystä voitaisiin käyttää vuoden 2015 eduskuntavaaleissa ja sitä ennen kunnallisvaaleissa. Äänestäjän tunnistamisen Lindén ratkaisisi pankkitunnusten sijaan sirullisen henkilökortin ja kortin lukijan avulla. Tänään on monin paikoin koukasta ja aurinkoisinta on rannikkoalueilla. Oulun korkeudella ja Pohjanmaalla tulee tänään jokunen sadekuuro. Päivän lämpötila on yleisesti 20 asteen kohdilla. Ihamaan pohjoisosassa liikutaan 15 asteen kohdilla. Kuuntelemalla tai katselemalla toiseen. Tiedät, mitkä ovat Suomen ostosuimmat netti- ja mobiilimusiikkikauppojen kappaleet, eli kipaleet, eli sivaleet. Suomen virallinen latauslista. TV